pelkästään kaunista kesäsunnuntaita aloittaa ajattelematta sitä, että nyt minä Raukka olen lapset, on se, että mä en pysty niin kuin useimmiten ottamaan pieniä lapsia syliini, niin ei se ole kovuutta. Eniten sattuu ehkä just se, että ihmiset ei tajua, että elämä ei ole niin itsestään selvää. Lapsettomuus tuottaa suurta surua monille pareille. Liikuttava dokumentti aiheesta keskiviikkona Kakkosella. Kun työ vie kaiken, ajan, terveyden ja ihmissuhteet. Omasta työn sankaruudestaan kertovat Sari Tamminen, Tommi Helsteen ja Sirpa Pietikäinen. Inhimillinen tekijä, lauantaina. Norjalaisen rannikkokylän arki järkkyy, kun merille kadonnutta siippaansa 4 vuotta odotellut hotellin omistaja Eelin löytää itselleen uuden miehen. Kylän elämää ja Eelinin ihmissuhteita aletaan seurata draamasarjassa Tyyntä ja myrskyä, Kakkosella sunnuntaina. Hyviä on vähän, pahoja vielä vähemmän, mutta meitä siunatusti hulluja laskematon määrä. Siunattu hulluus, toive uusintana Kakkosella tiistaisin ja sunnuntaisin. Niin helvettiin totta vasta! Hulluja huoneelle! Kotimainen sarja Kohtaamiset ja erot jatkuu 6. jaksolla Aarteeni Kallehin. Kärttämän kylässä valmistellaan tänään Annikin läksiäisiä ja juoruillaan